Mitä EJC sinulle merkitsee? No, itse pelaajanahan mä oon liian vanha sinne kisoihin, mutta se on toivottavasti hieno tapahtuma ja se on tärkeä varmasti Suomelle sulkapallolle tulevaisuudessa. Se tulee olemaan tällä kaudella tärkein kisa ja toivotaan, että se menee hyvin, että se on tärkeä tapahtuma mun mielestä ainakin siis, että suomalaiselle sulkapallolle, että ei ole muuta isoa kisaa tänä vuonna. Että toivottavasti onnistuu hyvin. Kuinka uskot meidän selviävän kisan järjestelyistä? Mä uskon ja toivon, että se menee loistavasti, koska se on kuitenkin aina sit sellainen kuva muualla Eurooppaan, että kun kisat menee hyvin, että kaikki on hyvin järjestetty. Ja kyllä mä oon luottavaisin mieli. Kuinka uskot suomalaisten pärjäävän kisassa? No, siellä on pahoja pelaajia joka luokassa, joka monesta maasta, joukkuekisassa. No, sanotaan näin, että joukkuekisassa toivottavasti tulee muutama voitto lohkossa ja yksilökisassa toivottavasti mahdollisimman hyviä suorituksia. Toivottavasti kukaan ei ole liikaa painet siitä. Kiitos. Kiitos.